valita. Tää on jotenkin mennyt ihan supernopeasti. Tää on niin kuin melkein valmis. Good. Mut se saattaa johtua siitä, että mä oon ottanut niinku 2 väriä aina. Esim. Nyt mulla on tässä liila. Nyt seuraavaksi tulee sininen ja keltainen. Eli mä otan eka tähän keltaisen ja sit sinisen. Tälleen. Ja sit keltainen. Itse asiassa mä en tiedä, onko tässä välissä 5. Koska aina kun mä oon laittanut yhden, niin sit mä niinku lasken, että YK kone 5. Wait, onko tää nyt valmis? Koska tulee enää keltaista yhtään. Oh! Ei! Missä mun keltaiset? Eli mulla ei ole siis enää yhtäkään keltaista. Eihän tässä ole. Jak. Anyways. Ja mä ajattelin vaan skipata sen keltaisen. Tää loppuu nyt vähän tämmönen niin kuin... Mut ei kukaan huomaa sitä. Ei kukaan huomaa, paitsi ehkä jos tietää katsoa sitä, mutta ei kukaan tiedä, paitsi sinä. Mut tää on meidän välinen. Ja mä ja sä ollaan like this. Okei, twin. Sitten tää vika pitää laittaa silleen tälle. Joten tää pitää vaan leikkaa täältä jostain tosta. Vetää tää niinku. Done! Ei oikeesti. Miksi sä kaadut koko ajan? Mitä tehdä tälle mun puhelin situationille jotain? Tai oikein halua pysyä tässä. Aniväys. Niin mä valehtelin alussa. Tähän tarvitsee kans neulan. Yeah. Eli basikalli, mitä mä teen, on teen tähän joku biljoona solmua. Ja sit se mitäs pysyy. Mä laitoin yhden tolleen, että se meni ton läpi. Ja sit mä teen tähän niinku ketjuun lisää solmuja. Sitten kun tässä on tämmönen aivan jäätävä solmu, niin sit mä vaan pistän sen jostain paksusta kohdasta läpi ja sit vedän sen ja sit sen voi leikkaa. Sitten toinen pää. Teen tähän tämmösen silmukan ja sit voi pistää noin läpi. Ja nää niinku aloittais uuden. Aha! Okei, yritä saada se niinku tähän. Okei, tää oli aivan liian vaikea saada tähän oikeaan kohtaan. Ton kokoisen. Jee! Niin ekan kerran mä vedän sen tästä läpi. Tällä. Teen tän solmun läpi ja tän ketjun läpi. Jos mä saisin sen. Niin sit sen ei pitäisi ainakaan lähteä enää. Tän silmukan koko ei enää vaihdu. Okei, done! Se näyttää tuolta Beauty Influencer hetki. No, on se ihan hyvä mun mielestä, että... Oh yeah! Rockabye baby! Onks nää äänet ihan fan? Ai on, okei. Rockabye... Tuo on oikeesti cute. Tää on vaan vähän liian pitkä. Kuitenkin, ehkä mä pistän tän jotenkin mun hiuksiin joku päivä. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Paitsi tässä on kans tää mun kulta. Tästä oli mun mielestä niin söpö. Tähän mä käytin sellaista. Itse asiassa mä en tiedä yhtään mihin pistin sen, mutta se oli semmonen kultainen tämmönen. Mut sillä oli vaikeampi tehdä. Ja bye!